let's start the eviction. Ove putunete. Päivä, no mitä sinulle? Minun pitäisi tuo pupi aikaista ihan kohta, niin jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika ostoa. Kyllä yksi kyrvä syyllä. Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kaappaan. Voi voi, taas mä en oo pillaan tuo maijos kuoppiin.
Ei nää kesämökkiläiset, kun ne ostaa pelkästään makkaraa ja kaljaa, niin tässä villatuu kaikki nämä muut tuotteet, kun ei niille kelepo oikein mikään muu. Vai edes maito ei oo kukka nykyään. Pelkkää kaljaa. Terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä?
Ylivieskan vapaamuurareen salainen vuosikokous ensin. Ääni ei suinkaan tullut ruokakellosta, vaan nyt alkaa Marko Kahjon tarina tuokio. Että pahoitteluni kaikille nälkäisille, jotka erehtyivät. Viisas koira. Olipa kerran koira, joka oli ollut viettä mielessä viisas. Jos tällä kommentti, että istu, niin tämähän sitten istutui että... Ja jos tältä tassua pyysi, niin sitäkin se osasi tarjota. Taas sai makkarata urttaa. Jopa maahan se rupesi makaamaan, kun käskettiin. Onpa siinä viisas piikki, ihmetellään ja ollaan niin ylpeitä, että... Mutta annapa sille koiralle eteen paperillinen algebran hyperpelifunktioita ja sano sille, että sievennä, niin lyön vaikka vetoa, että ei osaa sieventää se. Ei vaikka olisi kuinka makkarata tarjolla. Että onpa siinäkin taas viisas koira mukaan, kun ei edes hyperpelifunktioita osaa. En kyllä osaa minäkään, mutta minä en olekaan koira. Perkele! Varo syöminen. Nälkä on ikuinen. Välillä sitä ei tunne, mutta aina se on silti mukana.
sillä jostain se aika ajoin pulpahtaa pinnalle, vaikka sitä luuli edellisellä kerralla päässeen eron lopullisesti. Vaan ei pääse. Ainoastaan siirtyy nälkä eteenpäin, vaanien seuraavaa hetkeä hyökätä. Ja kun tulee nälkä, täytyy syödä. Joskus, vaikka ei olekaan nälkä, niin sitä ennakoi jo sitä tulevaa nälkää. Kun tietää, että se on tulossa, niin siirtää sitä vielä etemmäs tulevaisuuteen. Tätä kutsutaan varosyömiseksi. Onhan se ihan hyvä syödä, jos tietää lähtevänsä pitemmälle reissulle hieman varastoon, että elimistö voi sitten sulatella omin tarpeidensa mukaan sitä lihapiirakkaa kahdella napilla. Ruokaisa maha onkin kivempi kuin tyhjä maha tai pieruisa maha, jos sattuu olemaan laktoosiintolerantikko ja vahingossa nauttii maitotuotteita. Varosyöminen voi kääntyä itseään vastaan. Huolesti ajoitettu varosyöminen juuri ennen tarkoin laskelmoitua lounastuntia saattaa... Ei hitto, toi on kyllä viimeinen kerta, kun mä otan mitään. Ai saatana, mikä olo! Oi, oi, oi!
terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Hei, en kato, en mä korjaa mopoja. Ei kun, YKK, kyllä se varmaan auto on. Mä katsoin, että se on mopo ensin, joo. Sori, ei mitään. Tää tietty vähän kiusallista mulle, mutta sä voit ottaa ton mun perkun lainaa siksi aikaa, että mä pistän tää sun autos kuntoon. Tuot se sitten. Yeah.
semmonen ihan mukava laulu. En kyllä nyt ihan näitä sanoja ymmärtänyt, mitähän niissä nyt sitten oli yritetty kertoa. Sitä en osaa sanoa, mutta eipä tuo nyt mikään huonokaa ollut. Mennäänpä saman tien sitten seuraavaan. Niin on, voi tähän väliin tietysti vielä sanoa, että toive olisi tänään teidän toivekappaleet olisi aika lyhyitä, niin mitään 7-minuuttisia tai 6-minuuttisia, eikä edes mielellään 5-minuuttisiakaan, vaan just tämmösiä aika lyhkäisiä, niin niitä sitten ehtii soittaa vähän useammankin näissä lähetyksissä. Tämä oli just ihan hyvä sikäli. Vähän aikaa. Mutta laitetaanpa nyt seuraava soimaan. Tää oli tämmönen aika huonokuntoinen kasetti. Tähän tälle kasetille on tehty, kun tässä on ihan sellaista tällaista tervetuloa te... Ei kun sinäkö se vaan olitkin. Yeah.
Vitun mulkku. Vittujen kevää! Voi vittu! Ei saatana! Vittu! Voi helvetti! Saatana! Voi vittu! Saatana! Oi vittu! Saatana! Jumalauta! Satana! Satana! Mene säkin kotiin. Satana!
Oi vittu!
mene säkin kotiin.